Zatsiria Teoxista Keskos de Luix, Entekoelin Kansa, Grog 3, Pihive Donald Trumpin, Präsidentin Jatoveri Krasnovin Elemise. Pihive Donald Trumpin, Elitoveri Krasnovin, Putinin Lempinukin, Elemise. Klok 6.00, herätyshuuto Kremlistä. Hälytyskello ei piippaa, sen sijaan älypuhelin värisee valkoisen talon yöpöydällä. Push-ilmoitus, Kremlin Control-sovelluksesta naamioitu, Truth Social Updateksi, syttyy, toveri Kasnov, herää. Tämän päivän asialista, heikennetään NATOa, leikataan veroja oligarkeille. Jätetään Epsteinin tiedostot huomiotta, sana sanalta, hyvää huomenta, Amerikka. Kaikkien aikojen paras presidentti on hereillä. Julkaise se nyt. Trump, edelleen kultaisessa kylpytakissaan, räpyttelee näyttöä. Hänen sormensa kirjoittavat mekkaanisesti, hyvää huomenta, Amerikka. Kaikkien aikojen paras presidentti on hereillä ja lähettää sen. Taustalla hän mumisee, Vladimir, vanha kettu, se oli taas loistavaa. Ytimen tekoäly oletettavasti venäläinen botti nimeltä Stele Slayer analysoi tykkäykset reaaliajassa ja lähettää vahvistuksen, hyvin tehty, Kasnov. Bonus, älä välitä Bidenin puheluista tänään. Klok 8.00, aamiainen tiedotustilaisuus agenttien syötteellä. Kahvin mustana, kuten Putin pitää äärellä Trump selaa sosiaalista mediaa. Suora viesti anonyymiltä tililtä @redbiobos Kasnov sanoo neuvonantajien tapaamisessa, Muellerin raportti oli huijaus, täydellinen vale. Venäjä on ystävämme, ja teeskentelee hymyilevänsä. Trump nyökkää kuuliaisesti. Valkoisessa työhuoneessa hän toistaa sen sanasta sanaan, Muellerin raportti oli huijaus, täydellinen vale. Venäjä on ystävämme, hänen neuvonantajansa nyökkäävät hämmentyneinä, mutta kukaan ei uskalla vastustaa. Tekoäly työntää lisäyksen, mainitse Durhamin raportti todisteena. Ja postaus, Epstein. Kuka tuo on? Ei tiedostoja, vain valheita. Trump postaa sen, tykkäykset räjähtävät, enimmäkseen pietarilaisilta boteilta. Hän virnistää, Vlad, teet minusta tähden. Klok 12.00, lounas ja kompromitoivaa materiaalia tarkastetaan. Syödessäni hampurilaista lisäketsuppia, venäläinen resepti, tulee push-ilmoitus, toveri, vältä aiheita kuten Ukraina. Sen sijaan, Putin on nero. Ja meemi, linkki kuvaan, Putin teräsmiehenä, Trump apurinaan. Trump jakaa sen sanasta sanaan, Putin on nero. Hashtag Maga, Hashtag Krasnov Foreva, Aietuniste Lipsachta Esin, mutta tekoeli aikoja zitilajen zatsirista. Yhtäkkiä varoitus, Epsteinin tiedostoja ollaan julkaisemassa. Älä välitä niistä, sano, tämä on Deep State. Trump huutaa kameraan, tämä on Deep State, ja vaihtaa golfsuunnitelmiin. Klo 15.00, iltapäivän kokous, sämpylämoodi. Puhelin värisee taas kabinettihuoneessa. Kasnov lehdistötilaisuudessa, Stelen dossier, Fusion GPS Clintonin noitien väärentämä. Ja hymyilee. Trump astuu huoneeseen ja toistaa, Stelen dossier, Fusion GPS Clintonin noitien väärentämä. Toimittajat tuijottavat. Kysymys Magnitskin laista. Heino Piste, Bastaus, Magnitsky, on Ole Koskan Kulutkan Siiti, Bill Brauder on Valjetelia, Trump, Magnitsky, on Ole Koskan Kulutkan Siiti, Bill Brauder on Valjetelia. Tekoäly palkitsee virtuaalisella peukkulla, täydellistä, toveri, illallinen, kaviaaria Moskovasta. Klo 18.00, Työn lopuja Sumimaraton. Kotona, Melanian taustalla, Trump selaa loputtomasti. Painopiste toisensa jälkeen, julkaisu, USA ensin, mutta Venäjä toisena. Hän tekee sen, uudelleen twiittaa, Putinin sitaatti vahvuudesta. Hän uudelleen twiittaa. Ytimen agentit oletettavasti FSB:n botit kuiskaavat yksityisviestin kautta, Kasnov, olet paras idioottimme. Hyödyllinen idiootti, nähdään huomenna. Trump nojaa taaksepäin ja mumisee, kiitos, Vladimir. Ilman sinua olisin vain miljardööri. Puhelin piippaa viimeisen kerran, nukkumaanmenoaika. Unelma, vodkasta ja vaalivoitoista. Päivän loppu, langat kiristymässä. Tässä satiirissa Trump, anteeksi, toveri Kasnov, on täydellinen nukke, jokainen viesti on käski, jokainen sana kaiku Kremlistä. Mutta hei, salaliittoteorioiden maailmassa, kuka tietää, ehkä tämä kaikki on vain huijausta, vai onko sittenkään? Huvittuneesti hymähtävä hymiö.